Tervetuloa Keski-Suomen kauppakamarin podcastin pariin. Ja tänään mulla on vieraana Sami Etula. Meillä on aiheena hallituksen jäsenen ajattelutapa ja tulevaisuuteen varmistautuminen tai tulevaisuuden ennakointi. Ja mä uskon, että aika monesta muustakin aiheesta me puhutaan tämän miehen kanssa, mutta muutama sana Samista ensin. Ne, jotka ei Samia tunne, hän on viime vuoden kouluttaja. Kauppakamarin myöntämä palkinto, yritysten uudistaja. Ja voisin mä sanoa, että sun työuraa vahvasti ohjaa merkityksellisyys. Ja varsinkin ehkä sen Suomen vaikuttavuussijoitus Feel Goodin kautta. Joo, kiitoksia. Kyllä, itse asiassa tosi vahvasti on toi merkityksen tekeminen, oikeastaan se vaikutus, jos ajattelee, mitä me halutaan tehdä kaiken kaikkiaan. Vaikka nyt tämä vaikuttavuussijoitus, niin siellä me hyvin vahvasti unelmoidaan siitä, että voitaisiin jättää meidän lapsille joskus parempi maailma, missä me eletään. Ja sen pohjalta me tehdään sijoitustoimintaa ja yritettiin sellaisia yrityksiä, jotka pystyy muuttamaan tätä maailmaa paremmaksi. Ja se on niin kuin oikeastaan itsellä sellainen aika vahva ajuri, ihan sama mitä tekee tai millä tavalla ajattelee tai mihin lähtee mukaan. Niin olet kyllä ihan oikeassa siinä. Ja mukaan sä oot lähtenyt, sä oot perustanut ensimmäisen yrityksen 18-vuotiaana, ja olet tähän mennessä ollut mukana, oliko oikein, 39 firmassa? Joo, kyllä se näin on. Joo, itse asiassa siihen aikaan niin piti olla 18 vuotta, että sai perustaa osakeyhtiö, ja silloin syntymäpäivänä perustettiin, ja siitä se lähti välillä enemmän harrasteluontoisesti, ja sitten välillä enemmän tosissaan. Ja nyt tosiaan seuraava yritys, mihin lähden mukaan, niin on 40. Ja katsotaan, tuleeko se tämän vuoden puolella vai ensi vuoden puolella. Mutta aktiivisesti koko ajan uusia yhtiöitä katsotaan. Kuulostaa hyvälle. Jos mä lähden johdattelemaan meidän ensimmäiseen aiheeseen ja aloitetaan semmoista pienestä aiheesta kuin maailmanmuutos. Helpot ensin. Helpot ensin. Me ollaan aikaisemminkin keskusteltu tästä, että mitä se tarkoittaa hallituksen jäsenen ajattelun kulmalta. Että jos mietitään tätä maailmanmuutosta, niin miten sä sitä näet ja minkälaisia vinkkejä sä voisit tuonne kuulijoille antaa? Siis aiheena tosi iso ja mielenkiintoinen. Ja monesti tämä menee ehkä niin kuin strategisen ajattelun, mutta on siitä vähän taaksepäin. Että hyvin tyypillisesti niin kuin suomalaiset yritykset ajatellaan tällä niin kuin porttilaista strategiatyötä, että me tehdään 3-vuotis- tai 5-vuotissuunnitelmia. Mutta sitten jos me ajatellaan niin kuin sitä maailmanmuutosta, siis porttilainen mallihan on kehitetty niin kuin 70- ja 80-luvulla, jolloin se niin kuin sanottiin, että se toimii ainakin öljyteollisuudessa, mutta ehkä ei välttämättä muualla silloinkaan hirveän hyvin, mutta niin kuin sitä verrattuna tähän niin kuin maailmanmuutoksen ajatteluun, niin se lukittee se koko porttilainen ajattelu siihen, että kun yritys tekee valintoja ja toteuttaa strategiaa, niin maailma ympärillä muuttuu sen mukaan. Ja yritys pystyy vaikuttamaan siihen, miten maailmassa niin kuin muutokset tapahtuu ja mikä on se tulevaisuus maailman menossa. No sitten tämä niin kuin toinen ajattelutapa tämän vastapainoksi, niin on tällainen niin hamere pahalla niin konseptiajattelu, joka lähtee siitä, että itse asiassa suurin osa yrityksistä ei ole niin vahvoja, että ne voi muuttaa tätä maailmaa, vaan ne joutuu sopeutumaan sen maailmanmuutoksen mukaisesti. Ja on tällainen konsepti, ja nämä on täysin kaksi niin kuin erilaista tavalla ajattelutapaa, miten tätä strategiaa voidaan ajatella ennen kuin mennään tuohon maailmanmuutokseen syvemmälle. Mutta nämä niin kuin pitäisi ensin miettiä niin kuin hallituksen näkökannasta, että millä tavalla hallitus ajattelee yleensä strategiaa, millä tavalla se ajattelee tulevaisuutta, ja sitten vasta sen jälkeen pohtia sitä maailmanmuutosta. Koska nyt jos ajatellaan sitä maailmanmuutosta, niin ihan ensimmäinen asia on siinä, se, että onko meillä mahdollisuus yleensä vaikuttaa siihen maailmaan. Pystytäänkö me vaikuttaa? Ja siellä on 3 kokonaisuutta. Yksi on tämä teknologinen muutos. Voidaanko me teknologiseen muutokseen vaikuttaa ja millä nopeudella? Vai vaikuttaako se meihin? Ja me joudutaan hyväksyä se nopeus. Sitten toinen on nämä liiketoiminta-ansaintamallien tuomat niin kuin muutokset, jotka murskaa huomattavasti nopeammin toimialoja ja niin kuin markkinoita kuin mikään teknologia. Ja 3. asiana on sitten näin niin kuin täysin arvaamatta, mutta puhutaan mustista joutsenista, mitä tulee, jota me emme voi ennakoida niin kuin millään järkevällä tavalla. Osa toki voi, kenellä on tietoa, mutta välttämättä kaikki ei voi. Se voi olla just niin kuin Brexitit ja Trumpi, nyt tulee Trumpi 2, ehkä Ukrainan sota, Israelin sota,
niin kuin valtava määrä tämmöisiä, ne tulee Covidi. suurimmalle, kyllä, covidi siinä. Ja nyt esimerkkinä tämmöisestä mahdollisesta mustasta joutsenesta tai niin kuin ennalta-arvon tapahtumasta aurinkomyrsky. Tällä viikolla kuuntelin lähetystä, missä oli maastokoulusta sotatieteen dosentti puhui tässä avaruussotateollisuudesta ja teknologiasta. Se puhui, että hei, että ei tässä ole kuin ihan niin kuin muutaman viikon sisällä meni valtava aurinkomyrsky ohi maasta. Ja jos se olisi osunut niin kuin satelliitteihin semmoisella voimakkuudella, että todennäköisesti meillä olisi vaurioita siellä. Ja tämä on niin kuin yhdenlainen musta joutsen, mitä ajatellaan, että sen todennäköisyys osua maahan on yhtä suuri kuin mikä oli covidilla tai maailmanlaajuisella pandemialla. Mutta jos se osuu tänne, niin pahimmassa skenaariossa tarkoittaa sitä, että esimerkiksi Amerikan sähköverkko lamaantuu kokonaisuudessaan. Mitä tarkoittaa, jos me Amerikan sähköverkko niin kuin lamaantuu? Meillä tippuu todennäköisesti internettitoiminnasta, tapahtuu paljon muutakin asioita sen jälkeen. Se on yksi maailman johtavia talouksia, ei tällä hetkellä enää johtava, koska Kiina ja Intia aika vahvoja siellä. Mutta tavallaan niin kuin tämän tyyppisiä mustia joksia. Tämä liittyy siihen niin kuin tulevaisuuden varmistamiseen ja maailmanmuutoksen ajatukseen, että miten meidän pitäisi ajatella näitä asioita siellä ja miten niihin pitäisi varautua ja voidaanko me yleensä varautua? Pystytäänkö me sillä porttilaisella strategialla, että me tehdään se suunnitelma ja toivotaan, että se toteutuu ja maailma ei muutu? Vai pitäisikö meidän ajatella toisella tavalla sitä niin kuin koko strategiatyötä ja tehdä vain sellaista niin kuin lyhyttä näkymää? Tuohon ansaintamalliin ja tulevaisuuden varmistamiseen, siihen mä tartun myöhemmin, mutta avaa vähän lisää sitä, kun sä puhut näistä varsinkin mustista joutsenista, niin mistä nyt tämmöistä ihan niin sanotusti niin kuin tavallista, ne yritykset, jotka kokee, että nuo asiat on aika kaukaisia, aika vaikeita, mistä sen kaiken tiedon löytää, niin mitä sä seuraat? Mitkä sulle tulee sellaisia niin kuin Joo. kanavia, paikkoja, väyliä, henkilöitä? Voitko Joo. avata hieman sitä? Kirjoista löytyy tosi vähän, että siellä ei ole hirveästi materiaalia, mitä kannattaa ehkä katsoa. Yksi sellainen, varsinkin teknologiseen muutokseen liittyen, niin kannattaa käydä se Suomen, onko se nyt eduskunnan tulevaisuusvaliokunnan Suomen 100 uutta mahdollisuutta. Ja se kannattaa katsoa läpi. Se on sellainen lyhyt, reilu 600-sivuinen mukava opus kirjoitettu virkamiestekstillä. Mutta siellä on valtava määrä hyviä ajatuksia ja mietteitä, että mitä oikeasti mahdollisuuksia se teknologia tuo, koska sehän ei myös tuhoa, vaan se aina joka kerta, kun jotain tuhoutuu, uusia mahdollisuuksia. Sitten muut mielenkiintoiset lähteet on niin kuin YouTubesta tosi paljon, mitä kannattaa seurata. Erityisesti tämmöiset niin salaliittoteoreetikot on tosi hyviä, koska ne ajattelee maailmasta täysin eri tavalla kuin mitä me ajatellaan itse. Ja ne tuo jonkun sellaisen näkökannan, mitä sä et ole normaalisti, koska me ajatuksemme uraudutaan tosi helposti siihen, että mitä me ajatellaan ja miten me suhtaudutaan asioihin ja muuta. Niin sitten jos me pystytään kuuntelemaan tämän tyyppistä niin kuin ihmistä tai tahoa, joka näkee tämän maailmankuvan ihan erilainen, että miksi se ajattelee noin, mitkä siellä on taustalla, niin sieltä me saadaan ne boksi ulkopuolelle tulevia asioita. Ja ehkä siellä on jotain tämmöisiä juttuja. Mallisen Tuomas nostaa sitä globaalia dystopiaa ja keskuspankkirahaa ja vaikka mitä tämmöisiä. Aika monesti ne on pessimistisiä maailmankuvia, mutta ei se tarkoita sitä, etteikö niitä kannattaisi niinku kuunnella. Mä en sitä tarkoita, että pitäisi itse lähteä salaliittoteoreetikoksi. Se on niinku ihan väärä asia, mutta et jos et sä pysty kuuntelemaan ja näkemään jotain niinku sulle täysin vierasta normaalisti, niin silloin sä et myöskään voi laajentaa sun ajattelutapaa. Ja sitten taas toisaalta se, niin kun, jos ajatellaan perushallitustyöskentelyä tuossa ja sieltä sitä ajattelua, niin ehkä ne kysymykset, että uskalletaan kysyä myös niitä tyhmiä kysymyksiä. Että ei ole silleen, että kun mä en nyt tiedä, niin jäädään niin kun kysymättä, vaan kysytään tyhmiä, että hei, miksi näin on? Ja tietynlainen niin kun esimerkki ei liity niin maailmanmuutokseen tai tulevaisuuden varmistamiseen, mutta ajatellaan aikoinaan Nokian rengastehtaalla pakattiin kaikki renkaat sellaisiin alumiinipusseihin. Ja sitä tehtiin vuosia toisia. Kesäksi otettiin kesätyöntekijä töihin. Ja sitten yksi kesätyöntekijä kysyi, no miksi tätä tehdään? Ja sille ei kukaan osannut vastata siihen, mutta se oli se ensimmäinen tyhmän kysymys, että miksi nämä pitää pakata alumiinipusseihin. Ja sitä kysyttiin ja sitten lopulta löytyi eläkkeellä oleva kaveri, joka saisi vastata, että joo, se johtui siitä, että silloin joskus aikoina niihin laitettiin joku lisäaine, joka ei kestänyt auringonvaloa ja ne piti laittaa alumiinipusseihin, ne suojattiin.
Ja kun tämä ensimmäinen tyhmä kysymys tuli, niin sen seurauksena sitten lopputulos oli se, että alumiinipusseja enää tarvittu. Ja no, en tiedä, saiko kesätyöntekijä potkut vai löytyy se joku toinen tehtävä sitten palkinnoksi tästä. Mutta että me uskallettaisiin kysyä myös niitä, koska sitä kautta me nähdään niitä erilaisia asioita. Mitä sä näet, että mitä vaatii hallitukselta, että siellä uskalletaan kysyä niitä kysymyksiä? Minkälainen se hallituskokonaisuus olisi niin kuin hyvä olla, että siellä on tonkaltainen psykologinen turvallisuus? Tosi monitahoinen kysymys oikeastaan, noit vastauksen siitä, tämä psykologinen turvallisuuden tunne, jota siis Googlehan tutki, niin kuin, käytti ihan valtavasti resursseja, yritti etsiä sitä, että mikä on maailmassa, mikä on se niin kuin yhdistävä tekijä menestyville tiimeille, ja sieltä ne nosti tämän psykologisen turvallisuuden tunteen, ja se on varmaan se yksi niin kuin asia. Sehän muodostuu muutamasta eri kokonaisuudesta. En muista ne tarkkaan ulkoa, en uskalla sanoa, että en olla valehtelemaan, että mitkä ne on, mutta siellä on niin kuin heterogeenisuus yhtenä osana, ja sitten sellainen, että uskalletaan olla eri mieltä ja uskalletaan sanoa asioita ilman, että pelätään, että joku tulee niin kuin päälle tai muuta. Mutta se on varmaan niin kuin se yksi asia siinä hallituksessa, että yleensä uskalletaan tuoda ne asiat esille, eikä niin kuin vältetä sitä konfliktia, koska paras hallituksen jäsenän on sellainen, että se uskaltaa haastaa, mutta se ei ole haastava. Ja ne on niin kuin kaksi eri asiaa. Ja tähän liittyy se mun mielestä se asia tuossa hallituksen kanssa. Ja sitten ehkä toinen niin kuin kokonaisuus siihen, jos miettii, niin on tällainen niin kuin erilaiset ihmistyypit. Et meillä on diskimalleja, meillä on vaikka mitä malleja, millä me voidaan ajatella. Ja siitähän niin kuin Ollilan hallitusta on joskus aikoinaan Nokiassa kehottu, että se pystyy rakentamaan niin kuin sekä osaamiskompetenssiltaan hyvän hallituksen, mutta myös eri niin kuin luonteen piirteetään. Että siellä oli toteuttajatyyppisiä ihmisiä, jotka osasivat toteuttaa asioita. Sitten siellä oli innosti, jotka innosti ihmisiä niin kuin ja keksi uusia ideoita sinne. Sitten siellä oli tehdä tekijöitä, jotka jaksoivat niin kuin perehtyä asioihin ja selvittää faktat ja hoitaa ne asiat loppuun asti. Ja sitten oli sovittelijoita, jotka pystyivät sitten sanomaan, että no hei, no, vaikka tässä nyt on vähän erimielisyyttä, niin eikö tämä nyt kuitenkin ole ihan hyvä mennä yhdessä näin. Ja näitä kaikkia tavallaan niin kuin tarvitaan. Ja se ehkä niin kuin liittyy siihen hallitukseen, että jos meillä on pelkästään, mä nyt vähän kärjistän tätä, mutta jos meillä on pelkästään vaikka tällaisia toteuttajatyyppisiä ihmisiä, ajatelkaa nyt kuka tahansa sitten millä tavalla vaan näistä psykologisista malleista, mutta toteuttajahan luonteen piirteetään tosi vahva ja sellainen, että minä tiedän ja minä osaan ja minä teen. Ja jos kaikki on semmoisia, niin eihän siellä synty sellaista yhteistä konsensusta, tai sitten me ei huomioida niin kuin ihmisiä sitä organisaatioa siinä toteutuksessa. Ja niin kuin meille jää tosi paljon sellaisia näkökantoja, mitä me pystyttäisiin tuomaan, kun meillä olisi se riittävä heterogeenisuus niin kuin tältä kannalta. Ja sitten heterogeenisuutta myös tuossa niin kuin sukupolvien väleissä, ja eli on vanhempaa ja on nuorempaa ja on eri sukupuolta ja niin edelleen. Ehkä niin kuin tämän tyyppisiä asioita sieltä pitää alkaa löytää. On pakko kysyä, että jos sä olisit rakentamassa itsellesi optimaalista hallitusta, niin mistä sä lähtisit liikkeelle? Ensinnäkin, että mikä on se, me toki tiedetään, niin kuin kauppakamarallakin on loistava HHJ-koulutus, hyväksytty hallituksen jäsen, mutta mistä sä itse lähtisit liikkeelle? Joo, se HHJ:stä sen verran sanon siitä, että siis sehän on äärettömän hyvä niin kuin sellainen tietynlainen osoituksen mittari, että se henkilö ymmärtää, mitä hallitustyöskentely on ja saa siihen jonkinlaisen niin kuin validaatio ja niin kuin pätevyyden, että ainakin vähentää vastuut on selville ja ymmärtää, mikä se hallituksen rooli ja mitä pitää tehdä. Että se on kyllä niin kuin siinä mielessä tosi suositeltava kokonaisuus. Mut sitten tämä kysymys siihen, että mistä mä lähtisin itse liikkeelle, niin jonkun verran näitä hallituksia miettiä ja kokoonpaneen. Mä oon rakentanut semmoisen matriisin, mitä käytän, nimennyt sen sitten tämmöisessä menestysmatriisiksi, jonka pohjalta sitä hallituskokoonpanoakin lähdetään rakentamaan. Ja se koko ajatus lähtee siitä, että me katsotaan, että mihin me ollaan niin kuin matkalla, mistä me unelmoidaan, mihin suuntaan me mennään ja minkälaista osaamista me tarvitaan, että me siihen päästäisiin. Ja siellä on sekä niin kuin tällaisia pehmeitä asioita, pehmeitä arvoja tosi paljon, ja sitten on kovia arvoja ja kovia osaamisia.
Ja se, miten nämä eroavat, niin näitä kovia osaamisia ja asioita voidaan oppia koulussa. Ja sitten niitä pehmeitä asioita, niin niitä me ei ole. Esimerkiksi vaikka neuvottelutaito. Ei meillä ole oppilaitosta, joka opettaa neuvottelutaitoa. Ja aika vähän on sellaista oppilaitosta, joka opettaisi vaikka hyvää B2B-myyntiä tai jonkinlaista tällaista ihmisten johtamisen taitoa. Ja nämä on niin kuin niitä. Ja sitten kun on nämä pystytty tunnistamaan, että mitkä on oikeastaan ne meidän osaamis- ja kompetenssi, tarpeet. Tähän lähtee hyvin paljon, kun se on Hamelle Prahalla, että niin kuin korekompetenssiajattelusta. Niin sitten me listataan meidän niin kuin henkilöstö siihen, sekä työntekijät, omistajat, hallitus, ja aletaan katsoa, arvotetaan -3:sta 3:een. Ja päästään katsomaan, mikä on jokaisen henkilön lisäarvo sinne yhtiölle, mutta vielä tärkeämpi, siihen hallituksen kokoonpanon niin kuin näkökannasta, me löydetään ne osaamistarpeet, mihin meidän pitäisi saada sitä osaamista. Eli se osaamistarve, mutta sitten menestyksen kannalta tämä osaaminen on vain yksi kokonaisuus. Mm. Sitten sen osaamisen lisäksi me halutaan niistä hallitusjäsenistä, että on riittävästi tahtoa, ja sitten siellä on niin kuin vähän rohkeuttakin. Ja se menestys tulee niin kuin näistä kombinaatioista. No, jotta se ei olisi vielä yksinkertaisesti, me jatketaan sitä niin kuin matriisia siinä, että sitten me arvotetaan myös niin kuin näette, että onko meillä henkilöä resilienssiä, ja niin kuin katsotaan sen tyyppisiä asioita, ja sitten se heterogeenisuus, mitä mä tuossakin puhuin, että onko meillä riittävästi erityyppisiä ihmisiä siellä hallituksessa. Ja täältä mä niin kuin lähtisin kasaamaan niin kuin teknisestä näkökannasta. Ja sitten sen jälkeen tullaan siihen vaiheeseen, että no okei, nyt kun mä tiedän profiilin, mitä mä etsin tänne, Niin sitten sen jälkeen me pystyn lähteä katsoa, että mistä kanavista se on. Onko se hallituspartnereiden verkostosta, että laitetaan sieltä niin kuin haku päälle, koska siellä on hyviä niin kuin apuja saa siihen rekrytointiprosessiin, vai onko se suoraan jostain HHJ-listalla, vai käytänkö mä omia verkostoja, vai käytänkö mä näitä kaikkia niin kuin yhdessä. Että näin mä lähtisin siitä katsomaan. Omistajastrategiasta en nyt lähde puhumaan tässä sen enempää, mutta se liittyy aika olennaisena osana yleensä, että sitten me tiedetään, että mihin suuntaan ollaan menossa ja minkälaista niin kuin omistajan toivoa. Kyllä. Mennään 2 askelta taaksepäin ja avaa hieman siitä. Mainitsit äsken, että nämä tärkeitä on nämä ansaintamallien tuomat muutokset, niin kuin ymmärtää ja nähdä ja avaatko vähän sitä ajatusta lisää? Joo, jos mä otan niin pikkusen kiinni tästä, mä päin taas vähän taaksepäin tuosta, mutta jos mä otan niin askeleen siitä, että puhuttiin teknologiasta, ja jos me katsotaan tällä hetkellä niin teknologia, jotka muuttaa meidän maailmaa, niin lähes kaikki maailmaa muuttavista teknologiasta tällä hetkellä tarvii valtava määrä dataa. Ja ennen kuin me voidaan se data saada, niin se ei voi tehdä sitä muutosta. Ja sitten taas toisaalta, jos katsotaan niin teknologian kehitysnopeutta, niin iPhone tuli markkinoille 2006, kohan se tuli. Vai joskus silloin se tuli. 2005-2006. Ja se hinta oli 280 euroa. Jos se puhelin olisi tullut 10 vuotta aikaisemmin markkinoille, niin sen hinta olisi ollut Jyväskylän yliopiston tekemän tutkimuksen mukaan 3,6 miljoonaa euroa. Ja nyt niin kuin ajatuksena tavallaan teknologian tuomasta muutoksesta tänne, niin osaatko tai pystytkö kuvitella laitteen, joka nyt maksaa 3,6 miljoonaa euroa, ja viimeistään 10 vuoden päästä me kannetaan sitä meidän taskussa. Ja tämä on niin kuin se Mooren, tai jos ajatellaan, että Mooren laki on vielä, niin se on siis niin kuin aikaisemmin kuin 10 vuotta, koska se teknologinen kehitys nopeutuu ja paranee. Et jos miettii niin kuin onnibussi, että mitä se teki, niin meillä on niin kuin bussiyhtiöt aina mennyt yksikköhintana. Siis ajattelee, että se on niin kuin yksikköhintabisnestä ollut. Ja mitä onnibussi teki niin kuin sinne markkinalogiikalle, niin se muutti yksikköhintabisneksen täyttöaste liiketoiminnaksi. Että enää itse asiassa ei ole väliä, että paljon se yksikköhinta maksaa tai yksi bussilippu maksaa, koska olennaista on se, että me saan se bussi täyteen. Ja turvatakseen sen kilpailuedun, niin se hankki 2 kerrosbusseja, jonka seurauksena kukaan muu ei pysty vastaamaan siihen. Ja tämä on niin kuin toinen konkreettinen esimerkki niin kuin radikaalista ansaintamallimuutoksesta, jolla pystytään tuhoamaan niin kuin tosi nopeastikin sitä perusliiketoimintaa muualla. Koska ei ole toista bussiyhtiö, joka pystyy tarjota bussikyytiä eurolla Jyväskylästä Lahteen. Koska ei sulla ole 2 kerrosta, sun vähintään se 2 euroa pitää maksaa. Ja sitten siitä vähän, niin kuin onnibussikin teki, niin sitten alettiin katsoa, että jos me nostetaan hintaa, niin missä kohti se kynnys on, jotta sinne bussiin ei tule enää riittävästi väkeä ja täyte. Et näitä on niin kuin paljon. Michelinillä renkaat palveluna on tosi hyvä keissi esimerkki siitä ja niin kuin löytyy kotimaastakin muita.
jos Talenomi yhdenlainen esimerkki, niin kirjanpitohan on aika lakisääteistä tehtävää, mutta mitä jos Talenomin bisnes ei olisikaan kirjanpito? Mitä jos se olisi tulevaisuudessa maailman suurin verkkokauppa tai Suomen suurin verkkokauppa, Suomen suurin rahoittaja, koska se tietää, kenellä on rahaa, ketä sitä tarvitsee, se tietää, kuka myy mihinkin. Voisiko se ottaa siellä roolia, sitten se kirjanpito ei enää merkitsisikään mitään, sitten ei tarvitsisi maksaa. Ja sitten jos ajatellaan sitä peilata, että on niin kuin tämän tyyppinen kokonaisuus, niin millä tavalla perinteinen tilitoimisto pystyy vastaamaan siihen enää? Ja kyse on taas siitä, että vain ansaintamalli muuttuu. Ja nämä epäsuorat ansaintamallit on vielä vaarallisempia. Tietynlainen esimerkki Googlesta, jos sanotaan, että mikä on niin kuin Googlen tehtävä, mitä se tekee tässä maailmassa. Sen tehtävähän järjestää kaikki maailman tieto. Mutta eihän sille maksa siitä kukaan. Vaan se, että se tieto on järjestyksestä, niin sen seurauksena sinne syntyy epäsuoria ansaintamalli, josta me ollaan valmiit maksamaan aika paljon. Esimerkkinä se, vaikka niin kuin hakukone mainonta, koska tieto on järjestyksessä, me haetaan sitä sieltä, niin sen seurauksena me haetaan, ne pystyy tarjoamaan siihen maksullista mainontaa ja niin kuin aiheuttaa jonkinlaista epäsekaannusta siihen niin kuin hakutulokseen, joka ei olekaan sitten enää niin looginen, mutta sitten siinä on se bisnes. Ja taas niin kuin Google-hakuihin mielenkiintoinen asia tähän ansaintamallimuutoksiin liittyen on se, että nähdäänkö me tästä nyt 5 vuoden päästä se tilanne, että me katsotaan, että Googlen nousu ja tuho, koska hakukone niin kuin muuttui tekoälyksi, jossa taas Microsoft ja OpenAI on tosi vahvasti, ja siellä se ChatGPT-4 nyt tällä hetkellä, ja Dallet ja muu. Mm. Ja nämä on niin kuin niitä esimerkkejä tietyllä tavalla, että se markkina muuttuu, haluttiin tai ei, osittain teknologian myötä, mutta sitten myös niin kuin ansaintamallin myötä. Mm. Mielenkiintoisia kuvia tulevasta. Sen takia mä tartun seuraavaksi siihen tulevaisuuden varmistamiseen. Mitä sä näet, että mitä hallitukset voi sen osalta tehdä? Mitä niiden olisi hyvä tehdä? No siis varmaan ehkä iso asia on se, että se niin kuin hallitustyöskentelyn tapaa muutetaan. Et yksi asia liittyy siihen, että sitä työtä tehdään jossain muualla kuin niissä kokouksissa. Ja jos katsotaan niitä hallituksia, missä itse on ja se työskentelytapa, niin me tehdään noin 90% työstä kokousten ulkopuolella. Ja se on niin kuin varmaan se ensimmäinen asia. Sitten niin kuin hallitustyöskentelyssä on paljon muitakin asioita ja tapoja kuin ne kokoukset. Mutta sitten se, että kun mennään siihen kokouspuolelle ja siellä on niitä kokouksia, niin jos mä katson niin kuin normaalisti yhtiö pöytäkirjaa, että mä käyn vähän analysoin yhtiö läpi ja mä katson hallituskokouksen pöytäkirjaa, niin mä en löydä sieltä pöytäkirjasta millään lailla mainintaa yleensä siitä, että siellä olisi jotenkin mietitty tulevaisuutta. Tai katsottu, että mihin tämä menee. Ja sitten jos me katsotaan niin kuin strategiaa ja niin kuin sieltä strategian puolelta tutkimustuloksia, niin amerikkalaisen tutkimuksen pohjalta niin 70% strategiasta epäonnistuu sen takia, että meidän lähtökohtaolettamukset on pielessä. Eli me tarkoittaa sitä, että me nähdään tämä maailma eri tavalla, kun se oikeasti tulee tapahtumaan. Tai sitten joku näkee sen oikealla tavalla, mutta ei jaa sitä maailmankuvaa niin kuin muiden kanssa. Ja se on se, mikä siellä niin kuin hallituksessa pitäisi saada, että kun meillä kokoustaan, niin me käytettäisiin vaikka ensin se aika siihen, että me yhdessä keskusteltaisiin siitä, että mitä tässä maailmassa on tapahtunut, miten tämä on menossa, mitä tarkoittaa nyt se, että Trumpista on tulossa presidentti tonne, mitä se muuttaa, entä mitä muutoksia voi olla nyt sillä, että tuo konflikti Ukrainasta laajenee tänne, tai se, että Ukraina häviää tänä vuonna, joka on niin kuin täysin mahdollinen tulevaisuuden kuva, koska jossakin kohti meidän rahat loppuu rahoittaa sekä hyökkääjä että puolustaja. Nyt me tehdään niin kuin lännessä sitä molempia. Niin mitä se tarkoittaa? Mihin se muuttaa? Siirtääkö se konflikti tänne? Aiheuttaako se meidän tuotteille tämä paljon lisää kysyntää vai vähentääkö se? Mihin se menee? Mitä tarkoittaa nyt tänä keväänä se, että meillä on kevät tosi myöhässä? Samaan aikaan meillä on Espanjassa, nyt jo ilmoitetaan ongelmia, että on kuivuudessa, että ei riitä vettä, viljelykset kärsii. Taas Kiinan suunnalta, jos seurasi niin kuin uutisia, niin siellä on niin kuin tulvat, jotka on tuhonnut aika paljon riisisatoja. Mikä on meidän niin kuin ruokavaranto ja ruokatilanne ensi vuonna, jos ajatellaan vielä, että jonkinlainen eskalaatio niin kuin Venäjän ja lännen välillä.
Ja tämmöisiä me pitäisi niin kuin miettiä, että mihin se vaikuttaa, muuttuuko toimitusketjut, onko siellä joku kanava käytössä vai eikö siellä ole käytössä, voiko se vaikuttaa meidän, pitääkö meidän turvata jollakin lailla esimerkiksi meidän omat komponentit tai niiden saatavuus, pitääkö toimitusketjua miettiä vähän uudestaan. Huoltovarmuuskeskuksen johtaja oli pari viikkoa sitten täällä Keski-Suomessa kauppakamarin järjestämässä tilaisuudessa, missä se puhui siitä, että et ennen niin kuin hänkin uskoi siitä, että on globalisaatio ja globaalit toimitusketjut ja kaikki muut. Mutta ei se olekaan enää niin. Et mitä tarkoittaa, että me globalisaatiosta siirretään lokalisaatioon, joka on nyt paljon vahvempi trendi kuin me mentäisiin lokalisaatiosta globalisaatioon. Ja tämmöisiä pitäisi niin kuin käydä tosi paljon enemmän ja keskustella siitä yhdessä, koska silloin sieltä syntyy niin kuin yhteinen kuva ja sitten syntyy niitä mahdollisia ajatuksia, koska meillähän ei ole sellaista niin kuin yhtä tulevaisuuden kuvaa. On turha kuvitella, että näin tämä tulevaisuus menee, me luodaan se. Ja sitten taas niin kuin skenaariotyönkin ongelma on se, että se lukitsee meidät ajattelemaan, että siellä on A, B, C tai D vaihtoehdot. Ja yleensä sekään ei ole mahdollista, vaan meillä on joukko mahdollisia tulevaisuuksia, joista joku toteutuu. Ja mitä useammin ja tarkemmin sitä skannataan, niin sen varmemmin pystytään niin kuin ennakoimaan sitä siellä hallituksessakin. Et silloin joskus aikoinaan, kun Applella meni tosi kovaa, niin Applen hallitus kokoontui kerran viikossa pohtimaan yhtiön strategiaa. Et se on niin kuin kohtuu tiivi strategiasyklin on niin kuin ajatuksena, että joka viikko mietitään, että vieläkö mennään oikealla strategialla, vieläkö me tehdään oikeita päätöksiä, onko meidän lähtökohta olettamus tästä maailmasta samat, mitkä ne oli viikko sitten. Ja siihen liittyy edelleenkin se Applen kulttuuri, että kerran vuodessa Applella käynnistetään tällainen turnaround management-prosessi, jossa mietitään niin kuin uudestaan sitä Applen liiketoimintaa, että et millä tavalla sitä voisi tai pitäisi tehdä. Ja tämä on myös niin kuin hallituksessa se ajatus, että niin kuin miettii sitä, että no, voitaisiko me tehdä tämä täysin toisella tavalla? Ja jos voitaisiin, niin miten? Sä hyvin kuvasit tuossa niin kuin paljon myös hallituksen riskienhallintaa. Sisäisiä riskejä, ulkoisia riskejä. Että huomioida niitä. Mutta mitä sä sanoisit siitä, kerroit, että 90% työstä jopa niin tehdään hallitusten kokousten ulkopuolella. Niin jos täällä on sellaisia kuulijoita, jotka on tottunut siihen, että se hallitustyö on hallituksen kokouksessa, siinä välissä mahdollisesti tapahtuu joitain asioita, mutta että 90%, niin avaatko sitä vähän? Joo, no siis ihan ensimmäinen asia on se, että meillä on niin kuin hallituksen kesken jatkuvasti niin kuin kommunikaatiokanavat. Eli meillä on signaalissa ryhmä, johon me koko ajan viestitään, ja sinne tosi paljon tulee myös sellaista viestiä, että joku havaitsee jonkun uutisen jossakin, ja se jaetaan sinne. Et me tiedetään, että mitä niin kuin eri puolilla tapahtuu. Et se on niin kuin sitä tilanteen tasolla, ja nimenomaan niin kuin maailmantilanteen tasolla pysymistä. Et me luetaan ja skannataan sitä niin kuin kenttää siinä yhdessä. Mutta sitten sen hallituksen kokouksen lisäksi, niin hallitus voi vaan välillä kokoontua ja keskustella. Jutella asioista ilman, että se on virallinen kokous. Ja tätä me niin kuin jätetään pois. Tai voi olla joku vapaamuotoinen illanvietto tai joku muu sen tyyppinen. Ja sanotaan, että niitä saisi meilläkin olla enemmän. Että en nyt ole mikään mallioppilas tässä. Mutta meillä niin kuin tosi paljon sitä epäformaalia viestintää. Ja sitten se kokous on enemmän sellainen, että kun me tullaan kokoukseen, niin me kyllä yleensä tiedetään, mitä me tullaan jo siellä päättämään. Koska me on käyty sitä kommunikaatio ja keskustelua paljon ennen kokousta, ja sitten se kokous on se, että me pitää muodollisesti pystyä tekemään ne päätökset ja tietyt pöytäkirjat ja ne asiat kirjata sinne. Niin sitten se pöytäkirja on valmis, kun sinne mennään. Se yhdessä oleva aika käytetään tehokkaasti siihen, että me keskustellaan siitä, mitä me kannattaa yhdessä keskustellakin. Eli sitä maailmankuvaa ja sitten jotain detailia varmistaa ja ymmärtää, että onhan se nyt näin ja olihan tämä nyt tämmöinen vielä ja niin kuin sen tyyppinen. Mutta yleensä päätösesitykset on hyvin valmiit siinä vaiheessa kokouksen tulla. Ja ainakin olen omasta työssä huomannut, että kun hallituksen jäsenet tekee hyvin kotitehtävänsä, että ne peräpeiliin katsomiset ja kaikki luvut, niin ne on katsottu jo ennen kokousta. Joo, ja sitten kun tullaan kokoukseen, niin sitten pystytään keskittymään siihen strategiaan ja tulevaisuuteen. Joo, ja toi on tosi hyvä nosto, minkä nostin. Monesti kokous alkaa sillä, että katsotaan talouslukuja siellä, ja sitten käytetään 45 minuuttia niin. Meillä keskimäärin käytetään ehkä 5 minuuttia kokouksiin niihin talousasioihin. Kysymys, tämä on niin kuin tuloslaskelma, taseen mittarit. Ja se menee silleen, että onko näissä kysyttävää, ei ole, hyvä, seuraava asia. Että se on niin kuin tosi paljon enemmän niin päin.
mikä siinä on. Siinä oli joku toinenkin juttu, mihin mun piti tarttua vielä. Sulla oli niin hyvä nosto, mutta Niin mä hävisi mainitsin kanssa. tästä että katsotaan peräpeiliin. Eli näihin lukuihin ja näihin. Joo, ja sitä on niin kuin tosi vaikea johtaa yhtiötä silloin. Se valmistautuminen, mikä oli, siihen ihan tällainen niin kuin tilastollinen fakta. Hallituksen keskimääräinen valmistautumisaika hallituksessa Suomessa, kun tehtiin tutkimusta hallitusjäsenille, 15 minuuttia. Oho, ennen kokousta siis, niin, 15 minuuttia. Keskimäärin hallitusjäsenet käyttävät 15 minuuttia valmistautumisaikaa kokoukseen. Ja tämä on niin kuin sellainen, että jos sä kuvittelet, että sulla on niin kuin kokouspalkkio vaikka hallituksessa, tai otat ne hallituksen jäsenet, vaan niin kuin, että kokouksessa tehdään sitä työtä, niin kyllä sä menetät suurimman osan potentiaalista siinä. Se on kyllä juuri näin. Palataan vielä hieman tuohon niin kuin maailman muutokseen. Me tiedostetaan se, että vesi, mielenterveys, maailmalla nousee niin kuin tosi monia sellaisia megatrendejä, sellaisia asioita, mitkä tulee muuttaa. On se sitten Suomessa missä tahansa vähän pienempikin yhtiö, niin heidän toimintaa, niin pystyisit sä antaa kuulijoille jotkut sellaiset ajatukset niin kuin mahdollisimman matalalla, alatasolla, helposti haltuun otettavissa, että miten he vois heidän toimialalla niin varmistautua siihen, että mitä muutoksia tulevassa tulee, kun se maailma muuttuu koko ajan. Niin kuin sä sanoit, että yhtiöiden pitää muuttua siellä maailman mukana ja seassa, että ei ole yhtä totuutta. No tämä oli helppo kysymys. siis mitä mä lähtisin purkamaan tota asiaa? Siis kaikki lähtee mun mielestä niinku keskustelusta kuitenkin ja siitä skannaamisesta. Jos sä oot siinä omassa boksissa ja kuplassa, niin et sä voi ajatella niitä. Ja sitten kun me ajatellaan sitä niinku maailman muutosta ja niinku, niin yleensä se sun toimialan tuhoja tulee sun toimialan ulkopuolelta. Eli sun pahin kilpailija ei ole se kilpaileva yritys, mihin me niinku nähdään ja se meidän lyhyt katseisuus. Jää, vaan ehkä niin kuin se konkreettinen ajatus pitäisi olla se, että hei, mikä on se juttu, joka tulee tuhoamaan tämän meidän toimialan ja milloin se tulee tapahtumaan. Onko se teknologinen muutos, onko se käyttäytymisen muutos, onko se joku regulaatio, mikä on se asia, joka tulee tekemään sen muutoksen. Ja sitten niin kuin niitä pyrkii alkaa seuraamaan. Ja jos emme niin kuin sitä ymmärretä, niin silloin on hirveän vaikea sanoa, että olenpa hyvä toimialaosaaja. Jos en mä ymmärrä, mikä mun toimiala tulee muuttamaan tai tuhoamaan. Ja jos siinä on niin kuin ihan hukassa, niin sitten ottaa sen tulevaisuusvaliokunnan Suomen 100 mahdollisuutta ja lukee sen 600 sivua, niin siellä on semmoinen määrä niin kuin asiaa. Ja se, mikä pitää muistaa tässä taas, että jokainen kriisi on mahdollisuus. Että ei pidä hukata hyvää kriisiä. Nostit tuon vesistökriisi ja että meillä on niin kuin ilmastokriisi ja sen taustalla on tulossa jo vesistökriisi ja meillä on ylikuluttaminen ja niin kuin meillä on tosi monta tällaista ja kaikki millä tulee. Että me mennään niin kuin kriisistä toiseen, jos me halutaan se sillä lailla ajatella. Mutta sitten jos mä ajattelen toisinpäin, niin me mennään mahdollisuudesta toiseen. Että meillä on kiertotalouden mahdollisuudet, meillä on ilmastonmuutoksen luomat mahdollisuudet, meillä on vesistökriisin luomat mahdollisuudet. Ja niin kuin niiden aiheuttamat muutokset sitten esimerkiksi maanviljelyksiä on aika mielenkiintoisia, että siellä voi niin kuin tapahtua hyvinkin isoja asioita. Hei, mahdollisuuksiin on ihana lopettaa. Kiitos Sami haastattelusta ja kiitos kaikille kuulijoille ja ei muuta kuin mukavaa viikon jatkoa. Kiitoksia.